18-vuotias tyttö saapuu metsäklinikalle kouristeleva vatsaansa pidellen. Mukanaan mies, joka esittäytyy hänen isänään. Kun lääkäri näki röntgenkuvan, hän soitti välittömästi poliisille. Hei ystävä, oletko valmis uuteen yllättävään tarinaan? Muista silloin tilata kanava ja tykätä tästä videosta. Ja hei, kirjoita kommentteihin, mistä kaupungista kuuntelet. Oli tyyni ilta pienellä, vaatimattomalla terveysasemalla, metsäklinikalla, joka sijaitsi Lappeenrannan kupeessa, noin 25 kilometrin päässä Suomen etelärajasta. Alue oli tunnettu vilkkaasta rajaliikenteestä ja ohikulkijoista, kuten kausityöntekijöistä ja satunnaisista matkailijoista. Klinikan haalistuneet, beigen sävyiset seinät ja vanhentuneet terveysjulisteet antoivat sille hieman laiminlyödyn vaikutelman, joka sopi sen syrjäiseen sijaintiin. Ylhäällä katossa loisteputket surisivat ja heittivät kylmää, sinertävää valoa kuluneille linoleumilattioille. Klinikalla oli jatkuva henkilöstöpula. Yövuorossa oli vain muutama lääkäri ja hoitaja. Kello oli tasan 9 illalla. Lääkäri Matti Hämäläinen, sisätautilääkäri, jolla oli 12 vuoden kokemus rajaseudun ensihoidosta, oli juuri saattanut päätökseen yhden potilaskäynnin. Hän ohjasi iäkästä naista uloskäyntiä kohti ja antoi viimeiset ohjeet lääkityksestä. Hänen assistenttinsa, sairaanhoitaja Sari Lehtonen, auttoi naista apteekkiosastolle. Sari oli tehokas ja teräväkatseinen, ominaisuuksia, jotka tekivät hänestä korvaamattoman arvokkaan henkilöstöpulan keskellä. Hän oli työskennellyt tohtori Matti Hämäläisen kanssa 3 vuotta. Heidän välilleen oli kehittynyt sanaton ymmärrys ja täydellinen työn koordinaatio. Tohtori Matti Hämäläinen katsahti vastaanottoon nähdäkseen, kuka oli seuraava potilas. Hän näki vain miehen ja tytön, jotka näyttivät tulevan lähialueen laitamilta. Mies oli 40-ikäinen, auringon ja sään polttama kasvot ja kädet olivat kovettuneet. Hän piti käsissään sanomalehteä. Hänen silmänsä harhailivat hermostuneesti huoneessa, tarttumatta mihinkään. Tyttö, joka näytti olevan 12, istui hiljaa hänen vieressään, hieman eteenpäin kyyryssä, pidellen vatsaansa. Hänen kasvonsa vääntyivät aika ajoin kivusta. Hänellä oli yllään yksinkertainen vaaleanpunainen teepaita ja yhteensopivat housut, jotka olivat liian suuret hänen hoikalle varrelleen. Tohtori Matti palasi tutkimushuoneeseen ja vältti tervehtimästä potilaita, kunnes sairaanhoitaja Sari oli vahvistanut heidän rekisteröintinsä. Hän istui tietokoneen ääreen viimeistelemään edellisen potilaan lääketieteelliset asiakirjat ja odotti Saria. Ohuiden seinien läpi kuului vaimennettuja ääniä klinikilta, puhelimen sointia vastaanotosta, ilmanvaihtolaitteiston vaimea humina, joka yritti tasata ulkoa hohkaavaa kosteaa ilmaa, ja muutama yskähdys odotushuoneesta. Kun Sari palasi, hän raportoi uusista potilaista heti, samalla kun desinfioi huonetta, sänkyä ja laitteita. Hänen liikkeensä olivat taitavia. Hän suihkutti desinfiointiainetta ja pyyhki pintoja. Matti, hän sanoi hiljaa ja kumartui hänen puoleensa, jotta hänen äänensä ei kuuluisi huoneen ulkopuolelle. Tässä uudessa pariskunnassa on jotain vialla. Hän vilkaisi nopeasti ovea ja jatkoi. Nämä potilaat eivät ole olleet meillä koskaan aiemmin. Heillä ei ole minkäänlaisia henkilöpapereita. Isä on ylisuojeleva, tuskin antaa tytön puhua, ja tyttö itse, Sari rypisti otsansa, näyttää kärsivän kovasti. Kun tarjosin hänelle lasin vettä, isä kieltäytyi jyrkästi hänen puolestaan. Se oli outoa. Sari heitti käytetyt pyyhkeet roskiin ja kääntyi tohtori Mattiin. Haluatko yhä ottaa heidät vastaan? Voimme ohjata heidät muualle, jos jokin huolestuttaa sinua. Matti vaipui mietteisiin. Hän oli kasvanut tällä seudulla ja tunsi sen rajan lähellä kohtaaman ankaran todellisuuden, mutta hän yritti yhä muuttaa maailmaa, yksi potilas kerrallaan. Meillä ei ole muita potilaita juuri nyt, ja minun vuoroni kestää vielä 3 tuntia, Matti sanoi, vetäen kättään tuuhean mustan tukkansa läpi ja katsoen seinäkelloa. Vuoroa oli jäljellä 2 tuntia ja 45 minuuttia. Lisäksi kyseessä on lapsi, ja hän selvästi kärsii. En voi kieltäytyä auttamasta. Sisäinen tunne sanoi hänelle, että tyttö tarvitsi apua. Lääkärinä hän ei voinut ohittaa sitä.
Hän oli nähnyt liian monta tapausta väkivallasta ja hyväksikäytöstä tällä seudulla, eikä voinut sallia, että kukaan jätettiin avotta. Sari nyökkäsi, viimeisteli desinfioinnin, poistui ja kutsui potilaat sisään. Puoliavoimen oven läpi tohtori Matti huomasi, kuinka mies ei irrottanut katsettaan tytöstä. Hän piti tytön ranteesta tiukasti kiinni ja kuiskasi tälle jotain, ja tyttö puolestaan tuijotti jatkuvasti uloskäyntiä kohti, silmät pyöreinä, ja hänen katseensa huokui pelkoa. He astuivat sisään huoneeseen, ja miehen ote tiukkeni kynnyksen ylittämisen hetkellä. Sari tervehti heitä ammattimaisella hymyllä, joka ei ulottunut hänen silmiinsä. Hyvää iltaa. Mittaan ensin tyttäresi elintoiminnot, ennen kuin lääkäri tutkii hänet. Lyhytkasvuinen, tummasilmäinen ja väsyneen näköinen mies puhui ennen kuin tyttö ehti avata suutaan. Hänellä on tavallinen vatsainfektio, hän sanoi raskaalla aksentilla. Tarvitsee vain jotain vatsan rauhoittamiseksi, ei mitään vakavaa. Tyttö, jota hän kutsui Iidaksi, seisoi hiljaa hänen vieressään. Hän näytti kalpealta, melkein tuhkaisen harmaalta. Otsalla kimalteli hikikarpaloita. Hän vältti katsekontaktia, katse kiinnittyneenä lattiaan. Hänen kätensä tärisivät hieman. Sari säilytti rauhallisuutensa. Ymmärrän, mutta meidän on silti tarkistettava elintoiminnot. Se on pakollinen menettely. Mies halusi vastustaa, mutta nyökkäsi yhtäkkiä ja irrotti vastahakoisesti otteensa tytön ranteesta. Sari kehotti Iidaa kädenliikkeellä istumaan mittauslaitteen ääreen. Iida, mittaan sinulta verenpaineen, happisaturaation ja painon. Okei. Tyttö nyökkäsi kevyesti ja istui. Sari kääri verenpainemansetin hänen hoikan käsivartensa ympärille. Tohtori Matti huomasi tytön kivistyvän paineesta. Mies Tapio seisoi hänen vieressään ja tarkkaili petomaisella epäluulolla. Mittauksen jälkeen Sari kirjasi arvot ylös ja ojensi potilaskortin tohtori Mattille. Hän tarkasteli tietoja huolellisesti. Verenpaine oli hieman korkea, mahdollisesti stressin vuoksi. Happisaturaatio oli normaalin alarajalla. Paino oli huolestuttavin, alle 15 persentiilin hänen ikäisekseen. Iida, tohtori Matti sanoi pehmeästi. Haluan tutkia sinut, se kestää vain hetken. Mies astui heti eteenpäin. Minä menen tyttäreni kanssa sisään. Tapio, tohtori Matti sanoi hiljaa. Voit jäädä huoneeseen, mutta minun on tutkittava Iida yksin. Voit istua tässä. Hän osoitti tuolia muutaman metrin päässä tutkimuspöydästä. Tapio jähmettyi, mutta nyökkäsi silti ja istuutui, silmät yhä naulittuina tyttäressään. Tyttö lähestyi epäröiden pöytää ja kiipesi sille selvästi kärsien. Tohtori Matti veti sermiä eteen, luoden ohuen esteen heidän ja isän väliin. Makaa alas Iida, minun täytyy tutkia vatsasi. Hän totteli hiljaa, silmät ahdistuksesta suurentuneina. Matti nosti varovasti hänen paitansa. Vatsa oli turvonnut ja paikoin kova koskettaessa. Kun hän painoi varovasti oikeaa yläneljännestä, tyttö puri huuliaan ja tukahdutti huudon. Sattuuko tähän? Hän kysyi. Kyllä, hän kuiskasi tuskin kuultavasti. Tuntuuko sinusta turvonneelta? Matti kysyi hellästi. Kyllä, tyttö kuiskasi uudelleen. Entä ruokahalu? Oletko syönyt normaalisti viime aikoina? Hän pudisti päätään kevyesti. Mitä söit viimeksi ja milloin se oli? Vettä, vain vettä, eilen. Hän mumisi ja katsoi kauhuissaan sermiä kohti, ikään kuin peläten, että isä kuulisi. Matti säilytti neutraalin ilmeen kasvavasta huolesta huolimatta. Tytön käyttäytyminen oli hämmentävää, mutta valitettavasti se ei yllättänyt häntä. Hän oli nähnyt tällä rajaseudulla monia lapsia, jotka olivat aikuisten tiukan valvonnan alaisia. Elämä rajan lähellä oli vaarallista, ja monet vanhemmat, etenkin siirtolaiset, osoittivat ankaruutta pelon ja välttämättömyyden vuoksi. Tytön kova vatsa kuitenkin huolestutti häntä. Tietyt alueet hänen vatsassaan olivat erityisen kovia. Tämä saattoi viitata tukokseen tai vierasesineiden olemassaoloon. Matti päätti tutkimuksen ja piti yllä ammattimaista julkisivua. Sen jälkeen hän siirsi sermin takaisin sivuun. Tapio nousi heti seisomaan, jännittyneenä. Se on vain vatsatauti, eikö? Antakaa meille lääkkeet, niin lähdemme. Matti vaihtoi nopean katseen sairaanhoitaja Sariin ja kääntyi sitten miehen puoleen. Tapio,
Tyttärelläsi on epätavallinen kovuus vatsan alueella ja selittämätön kipu. Minun on tehtävä röntgenkuvaus vakavien ongelmien poissulkemiseksi. Tapion ilme synkkeni. Röntgen, emme tarvitse sitä. Antakaa vain lääkettä. En voi, tohtori Matti sanoi päättävästi. Minulla ei ole valtuuksia määrätä hoitoa tietämättä kivun syytä. Röntgen on vakiotoimenpide ruoansulatuskanavan häiriöiden havaitsemiseksi. Hän piti tauon ja lisäsi. Lisäksi Iida on kuivunut. Huomaa kuinka hän hikoilee huoneen viileydestä huolimatta ja hänen huulensa ovat pahasti halkeilleet. Hän nyökkäsi Sarille. Ole kilttiä tuo lasillinen vettä Iidalle. Ennen kuin Sari ehti liikahtaa, Tapio puuttui yhtäkkiä asiaan. Hyvä on, tehkää se röntgen, mutta nopeasti. Kun Sari palasi veden kanssa ja ojensi lasin tytölle, tämä vilkaisi nopeasti isänsä ja kieltäytyi sitten tuskin kuultavasti, nostamatta katsettaan. Matti ojensi Tapiolle lähetteen röntgenkuvaukseen. Vie tämä röntgenosastolle. Sairaanhoitaja Sari näyttää sinulle minne mennä. Tule takaisin minun luokseni tutkimuksen jälkeen. Hän huomasi kuinka vaikeaa Iidan oli kävellä. Hän piti vatsansa kivusta kyyryssä. Sari, haetaan pyörätuoli, hän sanoi. Sari haki nopeasti pyörätuolin ja Iida istui siihen huomattavin helpotuksin. Kun Sari ajoi pyörätuolia käytävää pitkin, Matti tarkkaili Tapion jännittynyttä olemusta ja hänen levottomia silmiään, jotka harhailivat sivuille. Tässä oli jotain pahasti vialla ja röntgen vahvistaisi sen. Matti tarkisti, oliko hänellä enää potilaita jäljellä. Vastaanotto oli tyhjä. Tähän aikaan klinikka hiljeni. Vain ilmanvaihtolaitteiston tasainen ääni rikkoi hiljaisuuden. Tapion tapauksesta huolestuneena hän poistui huoneestaan ja suuntasi röntgenosastolle. Klinikan röntgenhuone oli vaatimaton, vain huone peruslaitteineen. Lähestyessään hän näki Tapion kävelevän hermostuneesti edestakaisin oven edessä, kuiskaten jotain puhelimeen espanjaksi. Hänen kasvonsa olivat kireät ja hänen vapaa kätensä oli puristettu nyrkkiin. Nähdessään Matin Tapio lopetti puhelun nopeasti. Hänen kasvoistaan tuli kylmä ja kova maski. Tapio, Matti nyökkäsi kohteliaasti. On parempi olla puhumatta puhelimessa lähellä huonetta. Signaali saattaa vaikuttaa laitteiston toimintaan. Tapio siristi silmiään, mutta vetäytyi silti hieman taaksepäin käytävälle, irrottamatta katsettaan tohtori Matista. Matti astui huoneeseen, jossa teknikko, jonka nimi oli Ville, oli jo valmistellut Iidan tutkimukseen. Tyttö makasi liikkumatta pöydällä, hänen kasvonsa kalpeat ja kivusta vääristyneet. Melkein valmista, tohtori, Ville sanoi ja katsoi Mattia. Lääkäri nyökkäsi ja siirtyi syrjään, kun Ville sääti laitetta. Iida, pysythän aivan paikallaan, Ville sanoi mikrofoniin. Tyttö nyökkäsi kevyesti, silmät pelosta suurentuneina. Laite surisi ja röntgenkuvaus alkoi. Yhtäkkiä Matti kuuli heikon kuiskeen tutkimuspöydältä. Älä ota minua. Sanoja oli tuskin erottaa laitteen huminasta. Ville katsoi hämmentyneenä lääkäriä. He eivät ymmärtäneet, mitä tyttö tarkoitti. Hänen äänensä oli liian hiljainen kuulumaan selvästi. Iida, pysy paikallasi, sanoi teknikko uudelleen. Meidän täytyy uusia kuva. Toisen kuvan jälkeen se ilmestyi ruudulle. Matti ja Ville kumartuivat lähemmäs. Ilmeet vaihtuivat jyrkästi. Röntgenkuvassa näkyi kymmeniä soikeita ja tiiviitä esineitä, jotka olivat tasaisesti jakautuneet tytön koko ruoansulatusjärjestelmään. Ne olivat samankokoisia ja tiheitä, selvästi epäluonnollista alkuperää. Lääkäri tajusi heti näkevänsä huumeiden kapseleita. Joku oli pakottanut tytön nielemään huumeeriä salakuljetusta varten. Ville, lähetä heti kopio minun koneelleni, sanoi Matti hiljaisella ja kireällä äänellä. Ville nyökkäsi ääneti ja siirsi tiedostot. Matti astui ulos huoneesta ohi Tapion, joka puhui taas puhelimessa, nyt entistä kiihtyneempänä. Heidän katseensa kohtasivat ja Mattilla oli vaikeuksia peitellä sisällään kasvavaa inhoa ja raivoa. Hän palasi omaan huoneeseensa ja avasi heti sähköpostin. Kuvat olivat jo saapuneet. Hän katsoi otoksia. Iidan suolessa oli vähintään 30 huumepakettia. Yksi niistä näytti vuotavan, siitä kipu ja vaarallinen tila johtuivat. Jos paketti olisi todella revennyt kokonaan, tyttö olisi saanut tappavan yliannostuksen. Matti tarkisti lääketieteelliset tietokannat.
Kuvat vastasivat samanlaisia dokumentoituja tapauksia, joissa henkilö nieli sinetöityjä huumekapseleita kuljetusta varten. Yleensä tähän käytettiin aikuisia, mutta oli tapauksia, joissa lapsia käytettiin viranomaisten vähäisemmän epäilyn vuoksi. Matti nojasi tuoliinsa, painoi nenän varttaan ja tunsi nousevan vihan ja avuttomuuden aallon sisällään. Iida oli joutunut julmimman hyväksikäytön uhriksi. Hänen henkensä oli hengenvaarassa. Matti ajatteli, ettei Tapio ehkä ollutkaan tytön isä, vaan valvoja, joka käytti tyttöä välikappaleena. Hän katsoi oven ikkunasta. Tapio ja Iida eivät olleet vielä palanneet röntgenistä. Tämä oli tilaisuus. Matti nosti puhelimen luurin ja soitti Satu 12 ien. Täällä on tohtori Matti Hämäläinen Metsäklinikalta. Hän piti ääntään rauhallisena. Minulla on potilas, pieni tyttö, joka on pakotettu nielemään useita huumekapseleita. Yksi niistä luultavasti vuotaa jo. Pyydän teitä lähettämään poliisit ja tehohoitoambulanssin välittömästi. Hän antoi kuvauksen Tapiosta ja tytöstä, korostaen, että tyttö oli hengenvaarassa, jos kapseli repeäisi kokonaan. Olkaa nopeita, pyydän, hän lisäsi. Uskon heidän yrittävän paeta, kun tajuavat minun ymmärtäneen kaiken. Puhelun jälkeen Matti Hämäläinen keräsi rohkeuttaan tulevaa varten. Tärkeintä oli pelastaa Iida ja saada hänet Helsingin yliopistolliseen sairaalaan mahdollisimman pian, ennen kuin kapselin vuoto johtaisi yliannostukseen ja kuolemaan. Päätettyään puhelun hän astui ulos huoneestaan ja suuntasi käytävälle tarkistaakseen, olivatko Tapio ja Iida palanneet röntgenistä. Hänen yllätyksekseen vastaanottoon ilmestyi toinen potilas, iäkäs mies kävelykepin kanssa. Yövirkailija auttoi häntä täyttämään lomakkeita, mutta Matti tajusi, että hänen oli ensisijaisesti huolehdittava Iidan tilasta. Hän meni sairaanhoitajien työpisteen luo ja kuiskasi vuorossa oleville hoitajille. Olen hälyttänyt poliisit. Meillä on tyttö, joka on pakotettu nielemään huumekapseleita. Yksi niistä luultavasti jo vuotaa. Poliisi on tulossa, mutta meidän täytyy olla hiljaa emmekä saa säikäyttää miestä, joka toi hänet tänne. Hoitajat vaihtoivat huolestuneita katseita. Heidän kasvoistaan heijastui sekoitus kauhua ja päättäväisyyttä. Samalla kun Matti selitti välittömän puuttumisen tarvetta, hän huomasi silmäkulmassaan liikettä. Tapio ja Iida olivat palanneet röntgenistä, mukanaan Sari. Tapio tarkasteli tiiviisti tiskille kokoontunutta henkilökuntaryhmää ja arvioi tilannetta epäluuloisesti. Iida näytti entistäkin kalpeammalta, katse alas luotuna, askeleet raskaina. Sari, tietämättä Matin jo ymmärtäneen kaiken, hymyili kohteliaasti ja sanoi, röntgen on valmis. Pyysin heitä odottamaan vastaanotossa, kunnes olet tutkinut kuvat. Kiitos Sari. Matti nyökkäsi yrittäen näyttää mahdollisimman rennolta. Kun Sari ohjasi Tapion ja Iidan kohti odotushuonetta, Matti veti hänet nopeasti sivuun ja kuiskasi, mitä oli tapahtunut. Sarin silmät laajenivat järkytyksestä. Hän ei kyennyt täysin peittämään tunteitaan. Nopea vilkaisu, jonka hän heitti Tapiota kohti, riitti. Tapio, joka oli jo epäileväinen, huomasi katseiden vaihdon. Hänen käytöksensä muuttui välittömästi. Hän jännittyi, alkoi katsella ympärilleen, silmät harhailivat henkilökunnan, uloskäyntien ja käytävien välillä. Yhtäkkiä hän tarttui rajusti Iidan käteen ja veti tytön kohti sivuovea. Hei, mitä teet tuolle tytölle? Huusi iäkäs potilas vastaanotossa. Pysäyttäkää hänet. Matti huusi ja lähti juoksemaan perään. 2 hoitajaa liittyi jahtiin, mutta Tapio osoittautui yllättävän nopeaksi. Hän avasi sivuoven ammollaan, melkein laahaten Iidaa perässään, joka itki kivusta. Kun Matti ja hänen apulaisensa pääsivät ulos parkkipaikalle, Tapio oli jo laittanut tytön autoon. Se lähti liikkeelle renkaiden vinkuessa ja katosi Lappeenrannan yöhön. Ehtikö kukaan kirjoittaa numeroa muistiin? Matti kysyi epätoivoisena, mutta parkkipaikan hämärän valaistuksen takia kukaan ei erottanut rekisterikilpeä. 5 minuuttia myöhemmin poliisiautot vilkkuvaloineen ilmestyivät klinikalle. Niistä astui ulos ylikonstaapeli Petri Laaksonen, kokenut Suomen etelärajan rajavartija, joka oli nähnyt monia vastaavia tapauksia. Hän kuunteli Matin kertomuksen synkkäilmeisenä ja tarkasteli röntgenkuvan tulostetta. Annamme varoituksen, hän sanoi,
mutta ilman tarkkoja tietoja ja selkeää kuvaa tästä tulee vaikeaa. Tämä tyttö on välittömässä hengenvaarassa, Matti vaati ja osoitti kuvaa. Yksi paketeista on jo alkanut vuotaa. Hän saattaa kuolla yliannostukseen juuri nyt. Hän tarvitsee kiireellistä tehohoitoa. Ylikonstaapeli Laaksosen ilme muuttui entistäkin ankarammaksi. Tohtori, minä ymmärrän sinua, mutta sinun on ymmärrettävä myös meitä. Nämä lapset ovat kulutustavaraa. Huumekauppiaat käyttävät heitä, koska kiinni jäädessäkin kyseessä on vain alaikäinen. Jos jokin menee pieleen, hän jätti lauseen kesken. Joten me vain luovutamme? Matti kysyi vihaisesti. Meillä ei ole resursseja, ylikonstaapeli Laaksonen vastasi. Ei kuvaa, ei mitään. Se on umpikuja. Ilmoitamme asemille, mutta nämä ihmiset osaavat kadota. Avuttomuuden aalto huuhtoi Matin ylitse. Kyllä, olemme vaarallisilla vesillä, mutta se ei ole syy luovuttaa lasta, hän sanoi terävästi. Hän antoi yksityiskohtaisen kuvauksen Tapiosta ja Iidasta. Pituus, paino, silmien ja hiusten väri, vaatteet, erityistuntomerkit, kuten arvet, tatuoinnit, luomet. Matti ja Sari vaihtoivat katseita ja pudistivat päätään. Tapion vaatteissa tai olemuksessa ei ollut mitään erityistä, Sari vastasi. Ylikonstaapeli Laaksonen huokaisi. Teemme parhaamme, tohtori, mutta tällaisia tapauksia sattuu joka päivä. Lapsia käytetään kuriireina, ihmiskaupan uhreina. Emme voi pelastaa kaikkia. Matti seurasi katseellaan poliiseja, kun he katosivat. Rajaseudun lääketieteellinen todellisuus painoi häntä kuin betonilaatta. Oli todennäköistä, ettei Iida saisi sitä apua, jota hän epätoivoisesti tarvitsi. Ajatus siitä, että hän saattoi kuolla jonnekin autossa yliannostukseen, herätti hänessä raivoa ja tuskaa. Hän ja Sari palasivat vastaanottohuoneeseen, jossa iäkäs potilas odotti heitä. Heidän oli jatkettava työtään, mutta Iidan pelokas hahmo ei jättänyt Mattia rauhaan. Hän otti vastaan iäkkään miehen munuaisinfektion takia, määräsi antibiootit ja sen jälkeen vielä 2 potilasta lievemmillä vaivoilla, mutta hänen ajatuksensa palasivat jatkuvasti Iidan röntgenkuvaan ja hänen kehossaan oleviin 10 kapseleihin. Kello 23:3 Ponnequivi-5 klinikka suljettiin yöksi. Henkilökunta hajosi ja jätti hyvästit Matille. Sari viivähti hetken ja laski kätensä hänen olkapäälleen. Teit kaiken, minkä pystyit, hän sanoi hiljaa. Älä syytä itseäsi. Hyvää yötä, Sari. Pidä huoli itsestäsi, Matti vastasi, mutta hänen sanansa eivät auttaneet. Syyllisyys kalvoi häntä sisältä. Kun kaikki olivat lähteneet, Matti jäi viimeistelemään paperitöitä ja lukemaan aineistoa vastaavista tapauksista. Hän löysi samat kauhistuttavat tiedot. Myrkytyksissä, jotka johtuvat rikkoutuneista paketeista, kuolleisuus on korkea, jopa aikuisten keskuudessa. Iida-tytön hauraalle keholle ennuste oli vielä huonompi. 15 raskaita ajatuksia täynnä olevaa minuuttia kului. Hän huokaisi, keräsi tavaransa, sammutti valot ja sulki klinikan. Parkkipaikalla oli vain hänen autonsa, välkkyvän katuvalon alla. Mutta kun hän lähestyi sitä, hän tunsi niskakarvojensa nousevan pystyyn. Jokin oli vialla. Hän nopeutti askeliaan, kurotti avaimiaan kohti ja yhtäkkiä hän kuuli nopeita askeleita takanaan. Ennen kuin hän ehti kääntyä, metallinen kylmyys kosketti hänen selkäänsä. Älä liiku, murahti tuttu ääni. Tapio, Matti nosti hitaasti kätensä. Hänen asiakirjasalkkunsa putosi asfaltille. Tutki tyttäreni ja auta häntä, Tapio sanoi tukahdutetulla äänellä. Matti tunsi, kuinka pistoolin piippu painautui lujemmin hänen selkäänsä vasten. Hän nyökkäsi hitaasti. Jos huudat, ammun, Tapio kuiskaa. Sormi jo puolivälissä liipaisimella. Missä hän on? Matti kysyi, siirtyen lääkärin vaistoihin. Pelko oli läsnä, mutta ammatillinen tyyneys vaiensi sen. Klinikan takaovella. Käänny hitaasti. Pistoolin uhalla Matti palasi klinikalle. Kun hän lähestyi sivuovea, hän näki Iidan makaamassa maassa. Hänen tilansa oli kriittinen. Hänen ihonsa oli tullut sinertävä sävy, vahtoa oli ilmestynyt suupieliin ja hän hengitti tuskin. Pelasta hänet, Tapio sanoi, laskematta asetta. Kiirehdi, aion pelastaa hänet, Matti sanoi, ja hänen äänensä muuttui vakaaksi, lääketieteelliseksi.
mutta minun täytyy saada sinut laskemaan ase. En voi auttaa häntä, jos osoitat sillä minua. Tapion käsi tärisi. Mistä tiedän, ettet soita poliisille uudelleen? Yksi kapseleista hänen sisällään on revennyt. Matti sanoi hiljaa. Hän on kuolemassa. Jos todella haluat pelastaa hänet, luota minuun. Pidä ase, jos sinun on pakko, mutta anna minun tehdä työni. Tapio jähmettyi hetkeksi, laski sitten hitaasti pistoolin, mutta ei poistanut sitä kokonaan. Pelasta hänet, hän kuiskasi, ja ensimmäistä kertaa Matti ei kuullut hänen äänessään uhkausta, vaan pelkoa. Hän avasi nopeasti klinikan oven kulkulätkällään ja nosti Iidan syliinsä. Tyttö tuntui pelottavan kevyeltä. Matti kantoi hänet ensiapuhuoneeseen ja laski varovasti sängylle. Aika oli kortilla. Hän aloitti toiminnan, kytki tipan nesteytystä varten, valmisteli kaiken tarvittavan maha- ja suolihuhteluun myrkkyjen väliaikaiseksi poistamiseksi. Iida oli puoliksi tajuton ja vaikeroi kivusta. Minun täytyy hieman nukuttaa häntä helpottaakseni toimenpidettä, hän selitti Tapiolle, joka seisoi hänen vieressään pistooli kädessä, mutta näytti enemmänkin varjolta itsestään. Toimi, Tapio henkäisi. Matti injektoi kevyen rauhoitteen ja aloitti suolihuhtelun, tarkkaillen arvoja näytöllä. Yksi paketeista oli selvästi repeytynyt, myrkytyksen merkit olivat kiistattomat. Tämä auttaa väliaikaisesti, hän sanoi, mutta hän tarvitsee kiireellisen kirurgisen toimenpiteen. Kapseleita on liian paljon ja ne voivat revetä milloin tahansa. Minulla ei ole välineitä leikkaukseen ilman sairaalaa. Tapio murahti vetäen pistoolin esiin uudelleen. Ilman sairaalaa hän kuolee, Matti sanoi päättäväisesti. En voi leikata täällä, mutta minulla on ystävä, joka on eläinlääkäri. Hänellä on välineistö. Me voisimme, eläinlääkäri, haluatko uskoa tyttäreni eläinlääkärin käsiin? Hänellä on kaikki tarvittavat laitteet, Matti vaati. Se on hänen ainoa mahdollisuutensa. Tapio epäröi muutaman sekunnin, nyökkäsi sitten. Okei, mutta jos tämä on ansa, se ei ole ansa, Matti sanoi. Soitan vain hänelle. Voit valvoa minua. Lähden mukaasi, Tapio sanoi. Ei, pysy hänen luonaan. Tarkkaile hänen hengitystään. Kutsu minua, jos jokin muuttuu. Lyhyen tauon jälkeen Tapio puri hammasta, mutta suostui. Hän jäi tyttärensä luo, ja Matti käveli vastaanottoon. Sen sijaan, että hän olisi soittanut ystävälleen, hän soitti Satuka 12 dien. Tässä on tohtori Matti Hämäläinen metsäklinikalta. Tarvittaisiin kiireellinen siirto tytölle, jonka huumekapseli on revennyt. Hänen henkensä on vaarassa. Tarvitaan välitön hälytys. Sieppausuhka. Hän oli juuri aikeissa lausua panttivankitilanteeseen viittaavan koodisanan, mutta tunsi taas kylmän aseenpiipun painautuvan niskaansa. Tapio oli sittenkin seurannut häntä. Keskeytä puhelu, hän sanoi hiljaa, mutta pahaenteisesti virittäen aseen. Matin sydän vajosi. Anteeksi virhe, keskeytä puhelu, hän sanoi operaattorille ja sulki linjan. Tilaisuus oli menetetty. Hän tiesi juuri menettäneensä tilaisuuden pelastaa sekä Iidan että itsensä. Tapio johdatti hänet takaisin hoitohuoneeseen. Iida oli tajuton, mutta hänen hengityksensä oli tasaantunut hoidon ansiosta. Se antoi hieman aikaa, mutta ei tuonut pelastusta. Istu alas, Tapio komensi osoittaen tuolia. Hän sitoi Matin kädet siteillä lähimmältä hyllyltä, ei liian tiukasti. Se näytti kummalliselta, aivan kuin hän olisi tarkoituksella jättänyt liikkumavaraa. Tapio vetäytyi, piti asetta esillä ja alkoi soittaa puhelua. Matti, joka ymmärsi espanjaa erinomaisesti, kuunteli. Joo, komplikaatio. Yksi pakkauksista on revennyt. Hän ei ole kunnossa. Joo, lääkäri on tutkinut hänet. Joo, hän on minun luonani. Metsäklinikka. 20 minuutin kuluttua odotamme. Hän lopetti puhelun ja kääntyi Matin puoleen. Pilsoitit kaiken, sekä itseltäsi että minulta. Mitä tarkoitat? Olen tilannut kuljetuksen. He vievät meidät paikkaan, jossa on kirurgeja, mutta koska paljastit liikaa, meidän molempien on maksettava. He eivät sääli lapsia eivätkä lääkäreitä. Matti tunsi sisäisen kylmyyden. Miksi et vienyt häntä sinne suoraan? Tapio laski katseensa. Toivoin, ettei minun tarvitsisi. Pettymys. Ja nyt he tietävät, että Iida epäonnistui tehtävässään.
Ja jos he tietävät, ettei hän voi enää toimia kantajana, he yksinkertaisesti tappavat hänet. Ja samalla sinutkin. Hän vaikeni, lisäsi sitten hiljaa. Heille hän ei ole mitään, mutta minulle hän on kaikki. Matti oli hiljaa. Jos tyttö oli hänelle niin kallis, miksi hän salli tämän muuttua muuliksi? Miksi annoit hänen käydä tämän läpi? Hän kysyi lopulta. En ole sinulle selityksiä elämästäni velkaa, Tapio keskeytti. Mutta Matti tunsi, ettei Tapio ollut pelkkä rikollinen. Hän oli yksi niistä, jotka olivat itse joutuneet ansaan. Ja sitten ulkoa kuului ääni. He ovat tulleet. Klinikan ulkopuolella seisoi musta pakettiauto ja tummennetuin lasein varustettu maastoauto. Tapio kurkisti sälekkaihtimien raosta. He ovat täällä. Ei sanaakaan. Hän sähähti Matille. Sivuovi aukesi. Sisään tuli 4 miestä mustissa maskeissa ja taktisin taisteluasuin. He liikkuivat määrätietoisesti ja koordinoidusti, kuin ammattilaiset. 2 suuntasi heti Iidan luo, irrottivat monitorit ja siirsivät hänet varovasti paareille. Heidän liikkeensä olivat nopeita, mutta hellävaraisia. Matti ymmärsi, että heillä oli lääketieteellinen koulutus. He tarkistivat tytön hengitystiet ja kiinnittivät hänet kunnolla paareihin. Kun Iidaa vietiin ulos, massiivinen mies lähestyi Mattia ja Tapiota, otti äänettömästi Matin kädestä ja johdatti hänet ulos. Ovien edessä oli 2 autoa, toinen Iidalle ja toinen musta maastoauto heille. Kun Mattia johdettiin autoon, mies ojensi Tapiolle kangaskassin ja nyökkäsi Mattia kohti. Tapio veti kassin Matin pään yli. Kaikki vajosi pimeyteen. Auto syöksyi jyrkästi eteenpäin. Moottori ulvoi. He ajoivat kohti tuntematonta. Kun kassi poistettiin, Matin silmät reagoivat tuskallisesti valoon. Hän oli paikassa, joka näytti varastohallilta. Hänen kätensä oli sidottu metallituoliin nurkassa. Betonilattia, aaltopeltiseinät. Huoneen keskellä seisoi leikkauspöytä, jolla Iida jo makasi, nukutettuna. Hänen vieressään oli 3 henkilöä mustissa lääkärin takeissa ja maskeissa. He työskentelivät hiljaa, kommunikoiden vain elein. Ruudulla näkyi kuva tytön kehon sisältä. Matti tunnisti huumekapseleiden poistotoimenpiteen. Pääkirurgi työskenteli nopeasti ja tarkasti, ottaen kapselin toisensa jälkeen ulos. Ei ääntä, ei epätavallisia komentoja, vain hyytävän automaattista koordinointia. Tämä tiimi ei tehnyt tätä ensimmäistä kertaa. Iida ei ollut ensimmäinen uhri. Matti käänsi päätään. Suuressa ikkunassa hän näki 2 tarkkailijaa. Toinen oli Tapio, jonka kasvot olivat kiveäkin kovemmat, ja toinen, iäkäs mies kalliissa puvussa, sikari kädessään. Hänen kasvonsa olivat täysin välinpitämättömät. Hän katseli leikkausta kuin liiketoimea. Noin 45 minuuttia kului. Koko ajan Matti näki, kuinka salakuljetettavaa tavaraa otettiin ulos tytön kehosta. Leikkauksen jälkeen hänet siirrettiin paareille ja vietiin ulos, jättäen Matin yksin. Minuutin kuluttua yksi sairaanhoitajista palasi huoneeseen. Hän vapautti Matin siteet hiljaa ja osoitti sivuovea. Suihku, valmistaudu, pue tämä päällesi. Hän ojensi hänelle mustat lääkärivaatteet. Mitä aiotte tehdä minulle? Matti kysyi, hieroen ranteitaan, joihin köysien jäljet olivat jääneet. Vastausta ei annettu, mutta jännitys oli käsin kosketeltavissa. Huoneeseen astui mies, jota Matti ei ollut ennen nähnyt. Pitkä, kalju ja arpi kulki silmästä leukaan asti. Hän lähestyi. Hänen äänensä oli rauhallinen, mutta teräksinen. Olet mennyt liian pitkälle, ja olet lääkäri. Sinulla on 2 vaihtoehtoa. Hän käveli hitaasti Matin ympäri ja tarkasteli häntä. Ensimmäinen, valmistaudu, pue yhtenäinen puku ja tee niin kuin sanomme. Olemme tarkistaneet potilaskertomuksesi. Olit kirurgi ennen sisätautilääkäriksi ryhtymistä. Sellaisia taitoja me tarvitsemme. Matin vatsaa kouristi. Entä toinen? Hän kysyi. Kieltäydy, mutta silloin kuolet lääkärinä. Mies sanoi tunteettomasti. En aio työskennellä teille. Matti keskeytti. Kuolema on parempi. Mies virnisti. Kuka sanoi, että kuolisit? Samassa hetkessä ovi avautui uudelleen ja huoneeseen työnnettiin 10-vuotias lapsi. Hän oli kalpea, silmät täynnä kauhua. Hän tärisi eikä uskaltanut liikkua. Yksi vaihtoehto, arpinen mies jatkoi, on,
että sinä ja kirurgimme istutatte nämä kapselit. Hän osoitti astiaa, jossa olivat Iidalta jo poistetut pakkaukset. Tähän lapseen. Vaihtoehto 2. Istutamme ne sinuun. Hän hymyili ilkeästi. Älä luule, etteivät aikuiset työskentele meille. Monet kyyreistämme ovat lääkäreitä, opettajia, insinöörejä, ihmisiä, joilla on puhdas menneisyys. Matti katsoi lasta ja tunsi pahoinvointia. Hän ei voinut tehdä sitä. Hän ei voinut leikata viatonta lasta auki ja muuttaa tätä eläväksi säiliöksi. Hän katseli ympärilleen. Ikkunoita vain tarkkailuhuoneessa, yksi vartioitu uloskäynti. Ei puhelinta, ei kontaktia. Hän oli ansassa. Valmistaudu, arpinen mies sanoi ja poistui. Sinulla on 5 minuuttia. Matti otti mustat univormut ja meni suihkuun. Huone oli ahdas. Suihkukaappi, lavuaari, penkki. Kun ovi sulkeutui hänen takanaan, hän nojasi seinään ja hengitti raskaasti. Tämä ei ollut mikään tavallinen lääketieteellinen haaste. Tämä ylitti kaikki lääketieteen, moraalin ja inhimillisyyden rajat. Hän ei tiennyt selviäisikö hän, mutta hän tiesi varmasti, ettei hänestä tulisi osa tätä. Hän pesi kasvonsa, vaihtoi vaatteet, teki päätöksen. Hän yrittäisi paeta tai kuolisi, mutta hänestä ei tulisi hirviötä. Kun hän tuli suihkusta, sama sairaanhoitaja odotti häntä. Tämä johdatti hänet takaisin leikkaussaliin. Sisällä kirurgi valmisteli instrumentteja. Hänen vieressään makasi jo lapsi. Hänet oli alettu nukuttaa. Haluan oppia sinulta, Matti sanoi antaen äänelleen itseluottamusta. Näytä miten teet sen. Selvä valinta, kirurgi nyökkäsi. Näiden ihmisten kanssa on parempi tehdä yhteistyötä. He maksavat hyvin. Tärkeintä on olla tekemättä virheitä eikä puhua liikaa. Matti nyökkäsi. Hän tiesi, että hänellä oli vain yksi mahdollisuus. Hänen täytyi odottaa oikeaa hetkeä. Lapsen nukutuksen aikana Matti etsi kuumeisesti suunnitelmaa päässään. Hänen katseensa harhaili koko ajan kirurgin, assistenttien, vartioidun uloskäynnin ja vieressä seisovan kapseliastian välillä. Hän tiesi, että pieninkin virhe olisi loppu, ei vain hänelle, vaan myös tälle lapselle ja ehkä myös Iidalle, jos tämä oli vielä elossa. Miten tytär voi? Matti kysyi varovasti, ikään kuin ammatillisesta mielenkiinnosta. Iida, minä hoidin häntä ensin. Kirurgi ei edes nostanut päätään. Miksi olet kiinnostunut? Pelkkää lääketieteellistä uteliaisuutta. Kirurgi asetteli instrumentteja. Tällaiset lapset eivät kestä kauaa. Jos he muuttuvat hyödyttömiksi poiston jälkeen, heidät likvidoidaan. Matin hengitys takertui kurkkuun. Mitä tarkoitat likvidoida? Kirurgi teki epämääräisen kädenliikkeen. Elinkauppa. Tällaisille elimille on suuri kysyntä. Nuoria, terveitä. Meillä käytetään kaikki. Mikään ei mene hukkaan. Matin oli vaikea säilyttää ilmeettömyyttä. Hän tunsi vihan jyskyttävän ihonsa alla. Hän oli lääkäri, vannonut pelastavansa henkiä, ja nyt hän seisoi petojen pesässä. Hän vilkaisi tarkkailuhuoneen ikkunaan. Lasin takana seisoivat Tapio ja arpinen mies. Tapio näytti välttelevältä, mutta Matti huomasi yhtäkkiä hänen katseessaan tuskan. Hän ei voinut olla muistamatta, kuinka Tapio oli sanonut, että Iida oli hänelle kaikki kaikessa. Ja silloin Matti ymmärsi, hän saattaisi saada tilaisuuden. Ovi aukesi. Tapio tuli leikkaussaliin, käveli Matin luo, otti hänen kädestään ja johdatti hänet nurkkaan, jossa tuoli seisoi. Hän istutti hänet siihen, mutta sitoi hänen kätensä huomattavasti löysemmin kuin aiemmin, melkein tarkoituksella. Ensin vain katsot, kirurgi sanoi. Emme heti luota uusiin. Tapio kumartui samassa hetkessä Matin puoleen niin, että hänen huulensa melkein koskettivat tämän korvaa. Pelasta tyttäreni, pitkällä käytävällä vasemmalla. Avain on kädessäsi. Matti tunsi kädessään jotain kylmää ja metallista avaimen. Hän teeskenteli, ettei kuullut. Tapio suoristautui, käveli uloskäyntiä kohti, missä arpinen mies odotti häntä. He menivät ulos. Leikkaus alkoi. Kirurgi teki ensimmäisen viillon lapsen vatsaan. Assistentit työskentelivät synkronoidusti. Sairaanhoitaja valmisteli lääkkeitä kääntäen selkänsä Matille. Hän ei hengittänyt. Hitaasti kenenkään huomaamatta hän alkoi löysätä ranteitaan. Tapion sitoma Said antoi periksi. Minuutin kuluttua hän sai kätensä irti ja istui edelleen, ikään kuin hän olisi sidottu. Anteeksi,
Hän tuskin kuiskasi. Anteeksi pieni ystävä. Hän nousi ja näyttämättä mitään, hän alkoi vetäytyä kohti ovea. Kaikki olivat kiireisiä leikkauksessa. Hän avasi oven hiljaa ja astui ulos käytävälle. Hiljaista, vain heikko ilmanvaihdon ääni. Hän kääntyi vasemmalle, kuten Tapio oli sanonut. Käytävä oli pitkä, hämärä, heikoin lampuin. Hän laski ovet. Ensimmäinen, toinen, kolmas. Hän kokeili kahvaa lukittu. Hän asetti saamansa avaimen sisään. Ovi aukesi. Huone oli pieni, muistutti toimistoa, ja sisällä Tapio. Hän käveli hermostuneesti edestakaisin, mutta kun hän näki Matin, hän huokaisi helpotuksesta. Pääsit ulos. Missä Iida on? Matti kysyi heti. 3 ovea oikealle tästä toimistosta. He aikovat likvidoida hänet muutaman tunnin kuluttua. Miksi et tehnyt sitä itse? Matti kysyi epäluuloisesti. Miksi minä? Koska olen yksi heistä, Tapio virnisti katkerasti. Olen osa koko tätä järjestelmää. En ole sankari, mutta sinä voit olla. Sinä voit pelastaa hänet. Minä en voi. Hän ojensi Matille aseen. Ota se. Jos sinun täytyy, käytä sitä minuun. Ota kaikki tavarani, jotta se näyttää siltä, että ryöstit minut. Tässä on lompakko, asiakirjat ja avain Iidan huoneeseen. Entä sinä? Minä jään. Esitän uhria. Ammun itseäni käteen. Uskottavasti. Se auttaa sinua. Poliisin on uskottava, etten auttanut sinua. Matti nyökkäsi. Kiitos Tapio. Pelasta tyttäresi. Älä rikollisena, vaan isänä. En ole arvokas olemaan isä, mutta hän on arvokas olemaan vapaa. Ja sinun kanssasi hänellä on mahdollisuus. Juokse. Matti otti pistoolin, asiakirjat ja numerolla 15 varustetun avaimen ja astui ulos huoneesta. Mutta kun hän sulki oven perässään, kuului laukaus ja sekuntia myöhemmin huutoja ja meteliä. Hän juoksi käytävää pitkin tarkistaen ovien numeroita. Siinä se oli, viivikoistas. Hän avasi oven. Iida makasi sängyllä, kalpeana mutta hengitti. Matti kiirehti tytön luo, tarkisti pulssin, heikko, mutta olemassa. Hän otti esiin puhelimen, jonka oli juuri saanut Tapiolta, ja soitti hätäkeskukseen 112. Täällä lääkäri Matti Hämäläinen. Olen eräällä salaisella klinikalla, metsäklinikalla. Minut on siepattu. Mukanani on tyttö, jota käytettiin muulina. Hänestä on poistettu huumausaineita. Tarvitsemme välitöntä apua. Hän katsoi ympärilleen ja näki oven vieressä lääkärilaukussa osoitteen. Hän antoi sen operaattorille. Täällä on aseistettuja ihmisiä. Täällä harjoitetaan elinkauppaa. Kiirehtikää pyydän. Pysykää linjalla, lääkäri Hämäläinen. Poliisi on jo lähtenyt matkaan. Matti asettui oven ja Iidan väliin, puhelin toisessa ja pistooli toisessa kädessään, ja odotti. Kului tuskin 15 minuuttia, mutta Matille ne tuntuivat ikuisuudelta. Iida makasi liikkumatta, hänen rintakehänsä tuskin kohosi ja laski. Matti ei irrottanut silmiään tytöstä, samalla kun toinen käsi piti asetta, suunnattuna ovea kohti, valmiina pahimpaan. Sitten hän kuuli. Ensin etäisiä ääniä, sitten lähestyviä ja katoavia sireenien ujelluksia. Oven yläosassa olevan pienen ikkunan läpi vilkkui punaista ja sinistä valoa. Matti tunsi rinnassaan hetkellisen jännityksen helpotuksen, toivoa. He olivat tulleet. Oven takaa kuului askelia, kovia käskyjä kaikille pysyä paikoillaan. Aseistettu poliisi, terävä koputus oveen. Lääkäri Hämäläinen, täällä poliisi, tulemme sisään. Olen täällä Matti Hämäläinen, tyttö on kanssani. Varovasti, hänen tilansa on vakava, hän huusi. Ovi aukesi heti, ja oviaukkoon ilmestyi yksi niistä maskeista miehistä, jotka Matti oli nähnyt aiemmin, nyt ilman maskia. Hänen kasvonsa olivat vääntyneet vihasta. Hän nosti aseensa ja osoitti sillä suoraan Mattia. Sinä toit heidät tänne, hän murisi. Laukauksen ääni kuului lähes välittömästi, mutta luoti ohitti Mattia senttien päästä ja osui viereiseen seinään. Matti väisti ja suojasi Iidaa vartalollaan, valmiina seuraavaan. Mutta samassa hetkessä oviaukkoon ryntäsi aseistettuja poliiseja. Laske ase, välittömästi. Rikollinen kääntyi ja yritti suunnata aseensa poliiseihin, mutta ei ehtinyt. Laukaussarja ja hän kaatui maahan. Kaikki hiljeni. Poliisit rynnistivät huoneeseen.
2 tutki heti huoneen ja tarkisti nurkat. 1 asteli Matin luo. Oletteko te lääkäri Hämäläinen? Kyllä, hän vahvisti ja laski pistoolin. Tyttö, hän oli muuli. He leikkasivat hänet. Hän on heikko, mutta vakaa. Hänen nimensä on Iida. Olemme tilanneet ambulanssin, sanoi toinen poliisi. Se on jo matkalla. Teidät molemmat täytyy evakuoida. Matti tunsi vajoavansa raskaasti tuolille. Hän ei tiennyt, pitäisikö iloita vai itkeä. Hän oli selvinnyt. Iida eli. Ensihoitotiimi saapui lähes välittömästi. Tyttö siirrettiin varovasti paareille. 1 ensihoitajista kumartui Matin puoleen. Leikkaus on tehty ammattitaitoisesti. Sen tekijä osaa lääketiedettä. Hän on vakaa, mutta tarvitsee sairaalaseurantaa. Voinko mennä hänen kanssaan? Matti kysyi. Tietysti, myös te tarvitsette tarkastuksen. Kun he saattoivat häntä ambulanssiin, Matti huomasi mustiin kaapuihin puettujen vankien ulostuonnin rakennuksesta. Heidän joukossaan kirurgia-avustajat, kaikilla kylmät ja etäiset kasvot. Poliisi otti heiltä maskit pois, merkitsi henkilötiedot muistiin ja laittoi heidät poliisiautoihin. Sitten Matti näki Tapion. 2 poliisia talutti ja tuki häntä. Hänen kätensä oli sidottu. Veri oli imeytynyt siteen läpi. Hän ontui, mutta oli elossa. Heidän katseensa kohtasivat. Tapio nyökkäsi kevyesti. Tuossa katseessa oli kaikki. Kiitollisuus, jäähyväiset ja helpotus. Matti ymmärsi. Laukaus ei ollut tappava. Tapio oli vahingoittanut itseään lavastaakseen hyökkäyksen. Se oli hänen tapansa suojella sekä tytärtään että Mattia itseään. Lääkäri Hämäläinen, sanoi eräs poliisi hänelle. Meidän on otettava teidän todistuksenne. 1 upseereistamme vie teidät asemalle, kun olette valmis. Voinko ensin tarkistaa, miten Iida voi? Hän kysyi. Tietysti. Hän asteli ambulanssin luo. Iida oli jo kytketty infuusioon. Ensihoitajat työskentelivät koordinoidusti. Miten hän voi? Matti kysyi. Vakaa. Ensihoitaja vastasi. Mahdollisuudet ovat hyvät, mutta siirrämme hänet silti teho-osastolle Helsingin yliopistolliseen sairaalaan. Matti nyökkäsi, hänen sydämensä täynnä helpotusta. Kun ambulanssi ajoi pois, hän katsoi takaisin rakennukseen. Ulkopuolelta se näytti tavalliselta varastolta Lappeenrannan laitamilla. Mikään ei paljastanut, kuinka paljon pelkoa, tuskaa ja pahuutta sen seinien sisällä piili. Poliisiasemalla häntä odottivat tutkijat. Hänet otti vastaan komisario Tuula Niemi, rajat ylittävän rikollisuuden yksikön etsivä. Matti Hämäläinen, olette käynyt läpi helvetin, hän sanoi. Kertokaa kaikki, hitaasti. Matti alkoi kertoa, miten Tapio oli tuonut tytön, miten hän oli huomannut jotain olevan vialla, miten hän oli tehnyt röntgenkuvauksen, miten hän oli hälyttänyt poliisin, miten he olivat paenneet, miten Tapio oli palannut yöllä aseella. Hän kertoi kaiken, melkein kaiken. Kun hän pääsi Tapioon, hän pysähtyi hetkeksi. Hän väittää teidän siepanneen tytön ja vahingoittaneen häntä, sanoi Niemi. Huusi siitä jopa poliisiautossa. Matti katsoi häntä suoraan silmiin. Hän hyökkäsi kimppuuni, kun yritin pelastaa Iidan. Otin häneltä aseen. Kamppailussa hän loukkaantui. Löysin huoneen avaimen ja hälytin poliisin. Tutkija kirjoitti muistiin jokaisen sanan. Miksi taistelitte niin kovasti tämän tytön puolesta? Hän kysyi. Olisittehan voinut lähteä, kun ymmärsitte, mihin olitte joutunut. Matti mietti, mitä Tapio oli pyytänyt häneltä. Antaa Iidalle uusi elämä. Hän katsoi komisario Niemiä. Olen lääkäri. Se on minun velvollisuuteni. En voinut hylätä lasta sen jälkeen, mitä hän oli kokenut. Tutkija nyökkäsi. Otamme teihin yhteyttä jatkotutkintaa varten. Ja sillä välin hän hymyili ensimmäistä kertaa. Olette tehnyt suuren teon. Kului vielä muutama tunti, ennen kuin Matti päästettiin lähtemään. Uloskäynnillä häntä odotti poliisi. Lääkäri, haluatteko kuulla uutisia? Olemme löytäneet 3 muuta samanlaista varastoa. Nyt on käynnissä ratsiat. Tämä voi olla koko verkoston loppu, teidän ansiostanne. Entä Iida? Matti kysyi. Heräsi tunti sitten. Voimme viedä teidät hänen luokseen. Matti ei epäröinyt. Kun hän astui teho-osastolle, Iida oli jo tajuissaan. Hän katsoi Mattia ja hänen kasvonsa valaistuivat heikkoon hymyyn. Hei tohtori, hän kuiskasi. Minuun ei enää satu. Ihanaa,
Matti hymyili. Olet sankari, sinä selvisit. He sanoivat, että saan juoda vettä, hän sanoi hiljaa. Haluan niin kovasti vettä. Matti kaatoi hänelle vettä ja auttoi häntä nostamaan lasia. Tyttö otti pienen kulauksen ja katsoi häntä uudelleen. Minun isäni, hän ei ollut aina paha, mutta ne ihmiset, he pakottivat hänet. Tiedän, Matti nyökkäsi. Hän teki kaikkensa, jotta sinä selviäisit. Hän halusi sinun elävän oikeasti. Kyyneleet kimaltelivat tytön silmissä, mutta minulla ei ole ketään jäljellä. Äiti kuoli ja isä otettiin kiinni. Matti istuutui hänen viereensä tuolille. Et ole yksin, hän sanoi. Lupasin isällesi, että pidän sinusta huolta ja pidän sen lupauksen. Tosiinko? Hän kuiskasi ja toivo syttyi hänen silmissään. Todellakin, olet turvassa, Iida. Sinun ei tarvitse enää pelätä. Tyttö tarttui hänen käteensä. Kiitos. Hän sulki silmänsä ja nukahti uudelleen. Matti istui hänen vieressään ja tiesi. Hänen elämänsä oli muuttunut. Hän ei ollut enää vain sisätautilääkäri. Nyt hänellä oli tarkoitus, lupaus ja lapsi, jonka elämä oli vasta alkamassa. Matti istui Iidan sängyn vieressä koko yön, liikkumatta hänen luotaan. Käytävällä vartioi poliisi, ja ikkunan läpi sarastus nousi hitaasti. Sairaala heräsi vähitellen eloon. Sairaanhoitajat vaihtoivat vuoroa, kärryt kolistelivat meluisasti, joku lauloi ruokalassa. Mutta Matille kaikki tämä kuulosti taustahälyltä, etäiseltä, merkityksettömältä. Hänen huomionsa oli täysin keskittynyt tyttöön, joka nukkui rauhallisesti sen painajaisen jälkeen, jonka hän oli joutunut kokemaan. Hän tunsi valtavan vastuun ja omituisen sisäisen lämmön, ikään kuin hän vasta nyt, koko elämänsä aikana, olisi alkanut tehdä jotain todella tärkeää. Noin kello 9 aamulla komisario Niemi astui huoneeseen. Hän oli edelleen univormussa, unettoman yön merkit kasvoillaan. Haluamme kiittää teitä uudelleen, lääkäri Hämäläinen, hän sanoi. Teidän tietojenne ansiosta löysimme varastojen lisäksi myös logistiikkakeskuksia ja vastaanottopaikkoja. Näyttää siltä, että olemme tekemisissä kansainvälisen kartellin suuren haaran kanssa. Entä Tapio? Matti kysyi. Hän on edelleen pidätettynä, Niemi huokaisi. Virallisesti hän on rikoskumppani, mutta olemme ottaneet huomioon teidän versionne ja hänen käyttäytymisensä. Tutkinta on vielä kesken, mutta en sulje pois mahdollisuutta, että tuomioistuin ottaa huomioon hänen yrityksensä pelastaa tyttö. Matti nyökkäsi. Hän muisti Tapion viimeiset sanat. Hän on kaikki, mitä minulla on. Ehkä hän oli osa tätä maailmaa, mutta hänessä oli jäljellä inhimillisyyttä, ja juuri sen hän valitsi ratkaisevimmalla hetkellä. Lääkäri. Komisario kääntyi hänen puoleensa uudelleen. Mitä aiotte tehdä tytölle? Hänellä ei ole asiakirjoja, ei perhettä. Virallisesti hän on orpo. Matti katsoi Iidaa, joka nukkui yhä, infuusio kädessään ja laastari ohuessa ranteessaan. Haluan ottaa hänet huoltajuuteeni. Jos tarpeen, adoptoin hänet. Olen jo sanonut hänelle, ettei hän ole yksin. En aio perua sanaani. Niemi katsoi häntä odottamattomalla arvostuksella. Autan teitä sekä asiakirjojen että oikeudellisten prosessien kanssa, mutta teidän on ymmärrettävä, että tie ei ole helppo. Tyttö on kokenut vaikean psykologisen trauman. Hän tarvitsee hoitoa psykoterapeuteilta, kuntoutusta, ehkä monien vuosien sopeutumisen. Tiedän, Matti sanoi hiljaa, mutta vaikea tie vapaassa elämässä on parempi kuin helppo tie orjuudessa. Komisario nyökkäsi. Hän lähti luvaten pitää Matin ajan tasalla tutkinnan edistymisestä. Muutama kuukausi kului. Iida asui Matin kanssa hänen talossaan Lappeenrannan laitamilla. Hän kävi koulua ja alkoi oppia maalaamaan. Aluksi hän oli hiljainen, sisäänpäin kääntynyt, ikään kuin hän odottaisi koko ajan kauhun palaavan. Mutta vähitellen, Matin huolenpidon ja kärsivällisyyden alaisena, hän alkoi toipua. Hänellä oli suosikkiruoka, letut hunajalla, joita Matti teki viikonloppuisin. Kirjoja ilmestyi, jonne hän piiloutui, kun pelotti. Ilmestyi myös öisiä keskusteluja, kuiskauksia peiton alla, kun hän yhtäkkiä kysyi, ja jos olisin kuollut, olisitko silti tullut? Olisin tullut, vaikka koko maailma olisi ollut minua vastaan. Matti vastasi aina. Hän alkoi uskoa. Eräänä myöhäisenä iltana he istuivat parvekkeella. Oli hiljaista, raikas ilma.
Jossain kaukana haukkui koira. Oletko sinä nyt todella minun isäni? Iida kysyi yhtäkkiä. Matti puristi hänen kättään. Todellakin, ikuisesti. Hän nyökkäsi. Ikuisesti. Ja samassa hetkessä tyttö hymyili aidosti. Ei kohteliaisuudesta, ei pelosta, vaan kuin lapsi, joka tietää olevansa kotona. Tarina, joka alkoi rutiinikäyntinä väsyneellä klinikalla Suomen etelärajan lähellä, muuttui uudeksi aluksi sekä Iidalle että Matille. Hän ei ollut enää vain sisätautilääkäri. Hänestä oli tullut mies, joka oli tuonut lapsen ulos pimeydestä. Eikä vain tuonut, hän pysyi hänen rinnallaan. Ja Iidasta tuli symboli siitä mahdollisuudesta, jota monille muille ei annettu, mutta jonka hän sai ja jota hän ehkä jonain päivänä vie eteenpäin. Piditkö tästä tarinasta? Klikkaa tykkää ja tilaa kanavamme. Nyt sinulla on näytölläsi 2 muuta tarinaa, jotka myös koskettavat sydäntäsi. Klikkaa haluamaasi ja lähdetään seuraavalle jännittävälle matkalle.